Hei, tässä vielä pienet ohjeet siihen, miten sä pääset ilmoittautumaan meidän ryhmäliikuntatunneille. Elikkä meet alkuun meidän nettisivuille, sieltä avaat meidän ryhmäliikuntalistat ja kun löydät itsellesi mieleisen tunnin, klikkaat tunnin perästä nappulaa varaa ja sen jälkeen sulle avautuu sivu, missä sun pitää laittaa sun henkilökohtaiset tunnukset siihen. Ja kun oot laittanut tunnukset, klikkaat kirjaudu ja sen jälkeen sulle pitäisi avautua varausvahvistus tästä tunnista. Ja jos salasana on päässyt unohtumaan, niin siitä kohdasta, missä se pyytää sua täyttämään tunnuksia, lukee alapuolella, että tilaa uusi salasana, niin tilaat sen salasanan siihen sähköpostiosoitteeseen, millä sä oot meille tullut jäseneksi. Ja jos sulla on mitä tahansa kysyttävää tästä ilmoittautumisesta tai mistään muustakaan, niin voit tulla meiltä asiakaspalvelusta kysymään tai laittaa meille sähköpostia